Jos joku sanoo, minä rakastan Jumalaa, mutta vihaa veljeänsä, niin hän on valhettelija. Sillä joka ei rakasta veljeänsä, jonka hän on nähnyt, se ei voi rakastaa Jumalaa, jota hän ei ole nähnyt. Ja tämä käsky meillä on häneltä, että joka rakastaa Jumalaa, se rakastakoon myös veljeänsä. Tuonpa tämmöisen asian esille, kun koen, että pitää tuoda ja Jumala haluaa ravistella tätä aikaa, missä me eletään, niin kuin näkemään, missä me eletään. Ja että me aletaan oikeasti elämään totuudessa ja hyljetään tämmöiset valheet. Mä olin erään kerrassa erässä herätysliikkeessä, olin siellä työntekijänä ja sain sieltä palkkaa ja vastasin sitten nuorisotyöstä ja sitten mun sydämelle tuli semmoinen hyvin voimakkaasti semmoinen ajatus, että mä haluan tonne se oli aika pitkän matkan päässä, olisiko siinä oli joku 100 kilometriä matkaa, niin se oli eri herätysliike, semmoinen nuorisotyön tekijä, koin, että hän oli semmoinen Jumalalle antautunut veli ja ajattelin sitä, että olisi hyvä, kun se tulisi aina välillä opettaa, että nämä nuoret sais niin kuin laaja-alaisempaa näkemystä ja kontaktia, ettei aina vaan mun kanssa tekemisissä ja niiden opetusten kanssa mitään. Että siinä on semmoinen veli, johon mä uskon ja luotin, että Jumala voi auttaa näitä nuoria. Ja sitten mä sanoin sille työntekijälle, pastorille, että mä nyt teen silleen, että mä pyydän sen tänne, sen veljen, opettamaan näitä meidän nuoria. Että sillä on todella niin kuin rakkaus Jumalaa ja totuudessa ja opettaa todella selkeästi terävästä Raamattua. Niin pastori sanoi, että se ei kulkea. Se ei nyt käy kuule ollenkaan. Mä olin, että miten se ei käy. Sanoin, että ei kun, että me tuossa naapuri, meidän sama herätysliikkeestä, että nyt on naapurikuntiin, me sinne niin kuin tekemään yhteistyötä. Ja sanoin, kun ei Herra ole sanonut, että pitäisi mennä näiden kanssa, vaan sen toisen veljen kanssa, joka on siinä eri herätysliikkeestä, sen Herra on puhunut mun sydämelle. Niin se sanoi, että se ei kyllä käy mitenkään. Mä sanoin, että kyllä se käy, kun Jumala on laskenut sen mun sydämelle. No sitten se katto muhun. Ja aukas kassakaapin, siellä oli kassakaappi, se aukas kassakaapin ja mä katsoin, mitä täällä tapahtuu. Ja se veti sieltä kansion sitten ja sitten se mumisi siinä jotakin ja sitten se laras sitä ja sai sen kansion tiettyyn kohtaan auki ja laittoi sen siihen pöydälle ja sanoi, että lue tosta, niin sä ymmärrät. No sitten mä menen ja katon sitä, noin 10 vuotta siitä hetkestä, niin nämä kaksi herätysliikettä oli sitten tullut viholliseksi, tiedätkö, niin keskenään. Ne on julistanut toisensa vihollisiksi, että he ei ole missään tekemisissä toistensa kanssa, eikä saa olla eikä voi olla. Ja mä en voinut millään uskoa eikä ymmärtää, että on tommonen kassakaappi. Ja on tämmönen paperi siellä. Ja sitten mä sanoin, että kuule, tää ei koske minua. Mä en ollut tässä riidassa mukana, enkä halua olla riidassa mukana. Ja mä haluan tehdä yhteistyötä sellaisen ihmisen kanssa, joka Jumala johdattaa. Mutta ajattele sitä, että tällaisia vihollisuuksia tiedät sä niin kuin on vaikka kuinka paljon meidän uskovien keskuudessa. Sen takia toisen esille, mitä Raamattu sanoo. Minä rakastan Jumalaa, mutta jos joku sanoo, minä rakastan Jumalaa, mutta vihaa veljeänsä, niin hän on valehtelija. Ajatelkaa sitä, että kuinka paljon me monesti uskovina voimme elää valheessa, olla valehtelijoita. Ja me voimme puhua, tiedätkö, niin kuin Jumalasta, me voimme puhua kauniita, oikeitakin asioita. Mutta jos me vihaamme jotakin uskon veljeä tai sisarta, niin mitä Raamattu sanoo? Sanoo, että sellainen ihminen on valehtelija. Sillä joka ei rakasta veljänsä, jonka hän on nähnyt, se ei voi rakastaa Jumalaa, jota hän ei ole nähnyt. Ja tämä käsky meiltä on häneltä, että joka rakastaa Jumalaa, se rakastakoon myös veljeänsä. Ja mä tuon esille sieltä, en nyt muista, se oli sananlaskuissa muistaakseni jossakin, että siellä oli se Raamatun kohta, en muista sitä tarkkaa sitä lukua, mutta sananlaskuissa taisi olla se Raamatun kohta, missä sanottiin, että on 6 asiaa, jota Jumala vihaa. Ja 7 hän kauhistuu. Ja tiedätkö mikä se 7. asia oli? Se 7. asia oli riidan rakentajaa veljesten kesken. Jumala kauhistuu siihen. Ja tiedätkö mitä? Se kauhistumissana on hebreaksi dovebah. Ja se on mielenkiintoinen sana. Koska aina kun se esiintyy usein, niin se esiintyy todella pahojen asioiden kanssa. Esimerkiksi silloin, kun Jumala tuomitsi, aina tietenkin tuomitsi homoseksuaalisuuden. Ja kun sitten Jumala sanoi tästä homoseksuaalista, mikä se on, niin käytettiin sanaa dovepa, se oli kauhistus. Ja sen tähden Sodoma ja Gomorra hävitettiin. Niin ajattele sitä, että minkälaiseen asemaan ja minkälainen merkitys on tällä asialla, jos me emme rakasta uskon sisaria ja veljiämme.
Niin Raamatussa sanotaan, että Jumala kauhistuu riidan rakentaa veljesten kesken. Elikkä se on todella vakava, tiedätkö, niin kuin synti. Ja nyt me voidaan katsoa tätä meidän ympärillä olevaa niin kuin hengellistä kenttää. Me näemme siellä valtavan määrän, tiedätkö, niin kuin erilaisia uskonsuuntia, herätysliikkeitä. Ja me näemme siellä sitten, että on monennäköistä asiaa ja oppia. Ja sitten mitä mä äsken tuon esille, että on kassakaapissa tällaiset vihollisuudet. Ja sitten on nähnyt paljon sellaista, että puhutaan, tiedätkö, niin kuin, että me rakastetaan ja meillä on tämmöinen yhteiskristillisyys. Mutta sitten, kun on kahden kesken näiden työntekijöiden kanssa, niin he avoimesti sanoo, että he on paras ja noi toiset ei ole mitään. Ja Jumala on niin kuin heille antanut sen selkeästi niin kuin esille. Elikkä tämä on todella niin kuin paha asia. Et meidän tulee niinku tehdä tässä, tiedätkö, niinku parannusta, että olkoon se sisar, uskon sisar, veli, millä tavalla tahansa, vaikka se on erilaisessa uskon suunnassa tai vaikka se ajattelee eri tavalla, niin meidän tulee silti niinku rakastaa sitä ja kunnioittaa häntä. Se ei tarkoita sitä, että meidän tulee olla samaa mieltä kaikesta ja sitten jos siellä hänen elämässä on jotakin korjattavaa, niin se ei tarkoita sitä, että se rakkaus hyväksyy ne asiat ja synnit. Sitä se ei tarkoita, mutta sitä se tarkoittaa, että sitä ihmistä tulee kunnioittaa ja rakastaa, koska Jumala on, tiedätkö, asettanut seurakuntansa, kansansa sillä tavalla, että meidän tulee rakastaa toinen toistamme.